Nimi Paatelainen on iso osa suomalaista jalkapallohistoriaa. Isä Matti oli 70-luvulla moninkertainen maalikuningas SM-sarjassa ja myöhemmin vanhin poika Miksu tuli tunnetuksi maailmalla Valioliigaa myöten. Pojista nuorin Markus pelaa tällä kaudella FC Hongassa ja keskimmäinen Mikko siirtyy TPS:stä IFK Marianhaminan paitaan. No IFK otti tosiaan yhteyttä heti kun kausi oli ohi ja kolmen TPS vietetty vuoden jälkeen niin sopimus loppui. Ajattelin, että on aika ottaa uusi askel taas jonnekin suuntaan ja mietin siinä sitten IFK-vaihtoehtoa ja pelityyli, valmennus kaikki, niin natsas kyllä hyvin mun kohdalla yhteen, niin oli helppo päätös. Mikko on pelannut urallaan myös Skotlannissa, jossa oli nostamassa Miksun luotsaamaa kauden betiä kolmosesta kakkoseen keväällä 2006. Veikkausliigassakin häkki on heilunut melkein 50 kertaa, joten maalin teko on valkeakoskelaislähtöisellä rymistelijällä geeneissä. Tietysti sanoi hyviä neuvoja Miksulta ja isältä Matilta, että kovia maalintekijöitä itse. Isä oli maalikuningas kolme kertaa liigassa ja Miksu iso pitkä ura ammattilaisena, niin saanut paljon hyviä neuvoja ja ominaisuuksia. Totta kai tarvii hyvän joukkueen taakse, että maalipaikkoja syntyy ja näin poispäin. Tietysti pitää miettiä omaa liikkumista ja aina ennakoida, että mihin se mahdollisesti pallo tulee, mihin se keskityspallo pomppaa. Paljon toistoja kanssa, viimeistelytoistoja ja näin poispäin. Että välillä se on pienestä kiinni, mutta kyllä sitä pitää renovata. Paatelainen teki kaudella 2005 liigahistoriaa upottamalla 5 maalia entisen seuransa FC KTP:n häkkiin. Siinä onnistui kaikki siinä matsissa. Mutta näin jälkeenpäin kun ajattelee, niin ei se mitenkään ihmeellistä ollut, että vähän niin kuin reeneissä olisi ollut, että pian pelissä kaikki uppoaa. Kyllä se on hyvinkin mahdollista silloin, kun on hyvä ilta ja joukkue pelaa hyvin ja tulee maalipaikka. Paatelainen oli vahvassa roolissa Tepsin paidassa voittamassa joukkueelle 2 liigapronssia ja Marianhaminassa ollaan enemmän kuin innoissaan miehen kaappauksesta saarelle. Mä uskon, että jokainen, joka Mikon tuntee, niin tietää, että sä saat sen, minkä sä tilaat. Sä saat kovan työn määrän ja toivottavasti onnistumisia Mikolta, mutta myös toivottavasti hän auttaa toisia onnistumaan. Ja kokemus tietenkin on ollut jo nyt tällä hetkellä, että toivottavasti tulee tänä vuonna maaliennätys ja voi olla taistelemassa myös aivan kärkipäästä. Kokeneena matkamiehenä Paatelainen on sopeutunut Marianhaminaan hyvin ja odotukset ovat kovat, vaikka kausi onkin lähtenyt käyntiin todella nikotellen. No, totta kai meillä on hyvä ryhmä jalkeilla ja odotetaan paljon, varsinkin Marianhaminassa ihmiset odottaa paljon meiltä ja koitetaan sitten kentällä näyttää kauden aikana, että ollaan odotuksia arvoinen. Ja mä en ole vielä Suomen mestaruutta voittanut ja mä haluaisin Suomen mestaruuden voittaa.